jossa puhumme äänenmuokkauksesta ja tekijänoikeuksista, jos käytät taustamusiikkia videossasi. Viime jaksossa kerroin, kuinka voit editoida kuvamateriaalisi. Voit myös parantaa projektiasi äänittämällä selostuksiasi. Tai lisäämällä musiikkia ja lisätä sitä videosi. Lisätty ääniraita korvaa videoleikkeiden alkuperäisen äänen tai voi olla hiljaisempana taustalla. Musiikkia et silti saa käyttää ilman lupaa. Videolla voi myös olla monta ääniraitaa päällekkäin. Esimerkiksi musiikkia. Tai äänitehosteita. Äänen taso voidaan säätää erikseen joka leikkeessä. Kun olet rekisteröitynyt YouTuben käyttäjäksi, voit automaattisesti käyttää YouTuben muokkausohjelmaa tiettyjen ehtojen mukaan. Musiikkikappaleiden käyttöoikeuksissa mainitaan aina, minkälainen lisenssi on kyseessä. Eli lisenssit ja tekijänoikeudet ovat ne ehdot, jotka mahdollistavat kappaleen käytön videossasi. Yksi yleisimmistä lisensseistä ilmaismusiikissa on Creative Commons-lisenssi, joka muun muassa tarkoittaa, että saat käyttää kappaletta videossasi, jos huomioit mainittuja rajoituksia musiikin käytössä. Ehkä kyseistä kappaletta ei saa käyttää ihan joka maassa. Jos ääniraidan vieressä on tekijän tiedot vaaditaan, varmista, että ilmoitat musiikin alkuperäisen esittäjän nimi videosi kuvauksessa. Musiikin avulla luot katsojalle sopivaa tunnelmaa. Se voi olla tunnetta, energiaa ja sanomaa, vaikka et edes puhu. Onko actionia? Valitse silloin musiikki, jossa on tukeva rytmi. Kiva, että katsoit uusimman videon vlogauksen alkeista. Nähdään seuraavassa jaksossa. Heippa hei! Hush, hush.